No niin, nyt olemme leiriytyneet tänne partiolaisten mökille. Telttaa pystytetty tässä jonkun aikaa, mutta kepit unohtu kotiin ja tai siis ei hoksattu kattua. Ja täällä on meillä sitten nämä kaikki roinat. Ryyppyhommi. Joo, ryyppyjäiset, oi voi. Se oli onneksi se oli oma, ettei päässyt kertaa muuta sanomaan. Arvatkaa kenen tämä on. Meillä on läski täällä. Äkseli. Akalani poika. Siinä se vuollee keppejä. Älä tuu siihen muuta. Ja täällä on sitten tämä kaunis, ihanan puhdas joki. Erittäin puhdas. Joo. Ja tänne ajateltiin laittaa tulet ja makkaraa yms paistaa ja kalastella menemään, kun tuolla on kalaväräkin mukana. Ja sillä Sille viisi. On nakki on ihan hyvä. Nakkia poskee. Ai helvetti, kun se voi olla, joo. A few moments later. Aivan helvetin iso! Kato! Vittu mikä pötkö, saatana! Katoppa Tanja! Minä. Tappa tässä ja otetaan se tuote. Kato! Joo. Täältähän minä sain sitten tosiaan tämmösen 1,6 kiloisen hauen tosta äsken repääsin. Ihan näppärä hauki. Terve ja sillä lailla, mutta nyt aletaan nylkemishommi. Oota, kun se pitää tuoltakin tää. Joo, elikkä nyt ollaan tällaisella. Eilen oltiin samassa paikkaa kalassa ja täällä tosiaan saatiin ne kalat. Ja samassa paikkaa. Mulla on jäänyt yksi uistin pohon ja uusi uisti, että vähän kyllä vituuttaa. Kahvitaukkoa. Täällä on muutama sääski tässä kamerassakin näkyy. Meillä on erittäin suuret eväät mukana täällä tällä kertaa. Näyttää, että sajet tulisi, mutta toivottavasti nyt ei uhkaa tilanne perkeleen. Ainakin täällä on sen verran paljon noita ötököitä, että saattaisi vaikka sattaakin. Joo, mutta no voi olla. Ei saata kuin toivoa, ettei ala sattaa. Me jatketaan kalastuksiin. Pitää se kulmakunnan suuri hauki täältä vielä vetää sitä joku vuosi. Semmoinen 7-kiloinen olisi ihan näppärä. Mulle riittää ihan semmoinen 3-kiloinenkin, kun se rikkoisi mun ennätykset. No totta. Sulla tarvisi vain 2 kiloa, niin se rikkoisi sun ennätykset. Onko iso kala? Siis joo, tätä ei vaan niinku saa täältä. Niin iso, ettei sitä saa. Tuleeko se? Tulee. Kattakaa, kun tuli hirviä vonkale. Ei. Nyt menee siimapoikki. Katti. Nyt menee kyllä ennätykset ihan rikki. Päättää mennä siimapoikki. Joo. Semmonen kala tällä kertaa. Joo, sallee siellä on valas ihan selvästi, kun se niin koittaa rykiä. Kato. Aivan siimatkin meinaa heilua ihan jonnekin Evon kuusiin asti. Hei, miettikää nyt vähän, jos sieltä valas tulis. Se melekonen saa. Nää on näitä linneaa saaliita. Come on! Se juttu pohojaan kiinni se valas. Se pisti jarrut pisti päälle. Niin, se ei pysty kääntyyn tuossa katokkaan. Ihan selvästi, siellähän se on. Mennään metsän kautta ja vedetään ympäri. Täällä on liukasta. Kyllä. Joo, tosiaan tää on semmonen uutuusmallisto, tää veden väri. Normaalisti se on semmonen puhtaan sininen, mutta tää on niinku puhtaan ruskia. Että very fashion. Tilos! Miten toi oli niinku nuitten sääskien laita täällä? Joo, en tiedä. Mä oon ihan sekaisin nämä kaikki sääskit täällä. Sekaisiko seinä kello? Meillä on täynnä sääskimyrkkyä ja täällä on siltikin näin paljon sääskiä. Niin en mä tiedä näkyykö se tässä kameralla, mutta mulla on mustat housut ihan täynnä sääskiä. Heti kun sanoo, niin ei oo. Ne on tämmösiä mulukkuja. Pitää vähän oikaista selkää välissä, kun loppuu selän kesto, sietokyky. Mikä se on? Selkä sanoo sopimuksensa irti. Se selkä oli sillä I'm done. Selkä sanoo, että minä en kalasta. Tötterö. En mä uskalla kyllä tätä.
Mä antoin Linnealle tommottisen uuden uistimen tupalin, kun näyttää tänne kameralle ihan lähellä. Tällaista. Semmosta vähän rapallaa, vähän tommosta kalliimpaa. Siinä on jotain siimapaskaa jäänyt siihen ennen. Roikkuu se. Hienoa. Nää sääsket on kyllä aika... Ai saatana! Aika ihania. On. Veri ihania. Pitää mennä näin. Kaikki menee hyvin. Linne on jättänyt... Linne on jättänyt päivän tänään saamansa uistimen, minkä mä antoin sille tänne, niin se on jättänyt sen tuonne. Ja nyt sääskimyrkky loppuu kesken reissun ja yhtään kalaa ei olla saatu, niin ei tämä ihan mennyt suunnitelmien mukaan. Vai mitä sanoo? Ei tosiaan. Kala tuli. Heti kun Linnea ei ole paikalla, niin mä saan kalaa. Erittäin suuri on. Uinny vähän. Kyllä sillä riittää energiaa. Aika lailla tasan kiloon painaa hän. Päästetäänpä kaveri takaisin juttu. Ole hyvä. Sinne meni. Miten meni noin niinku omasta mielestä tää sun vaellus? Oi jumala, valaukset suka. Anni kattoo erittäin hyvin mihin astuu. Pystyykö tää laittaa ne laikat? Pystyy, kun ottaa siltä ne paskat pois. Anttisko kattoo mihin kävelee? No hei, ihan auki. Mitäs täällä tapahtuu? Asita taas alas. No siellä satana on kälä kiinni. Ja näin. Pääsi irti, kun pääsi tähän. Hyvä. Niin. Haluatko nää punnita sitä? Joo, mutta eikö laita se vaan takas? Mä haluan nähdä ottaa videota, kun mä laitan sen takas. Ota, ei vielä. Ota, NYT-li. Ja näin. Ja sinne, niin ei me tuollaisia pikkuja. Vähän eväät vali. No! No. Ei tiedä, ei sopi. Pää kättää kämmenettä isompi pulla perkele. Kahvikki on. Mm-hmm. Tämmöttistä pulloa. Pulloa. Mm. Mm. No, löytyykö elämä? Vittu, löyty. Saatana. Pääsi irti. Näytäpä minkälainen uisti sulle. Meikän tuo... Tämä on mun luottouistin. Ei oo enää kiinni mun. Elä yritä. Annika laistelee meikän vehkeillä, paitsi siima on sen. Jep, sekin on iskelpölli. Ei kerrota iskel. Ei niin. Isukille ei saa kerrota. Täällä on aivan mahtava ilma. Aivan täydellinen. Muuten, kun paistaa aurinko vähän silmiin. Olis makia, pitää ottaa kotona, jotka haluu saappaa, kun nyt tuon nakkele. No, en omistakaan haluu saappaa. Meillä on sun yhdessä. Minulla on tuolla hieman hieno kalastussaali, niin mä pakkaan sen näyttämään kameralle. Anni alkoi huutaa, että sillä on kyyni samalla kun minä tommosen vetäisin tuohon. En saanut ihan rantaa asti vielä. Tämmönen oikein mahtava. Mahtavat saaliit täällä. Mulla on vaan asia erikseen, että miten mä saan tuon pois tuolta. Tää meinaa on vilikkoja myöten mälliä, jos mä astun tuonne päin. Semmonen saalis. Eikä edes yhtään uistinta. Ihan tyllys. Mut mä oon niinkö täällä nelikkojen myöten mällisen. Sama. Tää on vielä pienempi kuin se sun. No niin, ja näin! Myydoin Tanjalle kalaa! Kaksi uistinta jätin tänään pohjaan, että nyt tulee vihdoin. Aivan pieni kalaa. Hauki, mutta ei se mitään. Ja se jää vielä tuohon halvatun paskaan kiinni. Se on ihan pikkusen vaan kiinni, se pääsee tosta ihan just irti, mutta se ei haittaa mitään. No niin, ei saakkeli, niitä tuli niin pieni kala, että... Mutta kalaa kuin kalaa.
Oi joi, raukka pieni hauki. Minu et sinä laita. No niitä ne mitkä fiilikset? No tuosta se lähtee. Eka pikkukala sitten hyi. Laita se tuon maahan taas ite pomppia. Ja sinne takaisin elämään. Se oli päivän toka. Näytä heville. Sieltä tulee. Oota, mä haluan taas noppia. Tämähän on ihan mukavaa tämä kalastus. Kun ne kaloja tulee. Hei, tarvitsi nyt. Se on Annin toinen kana. Kotkot. Kalaa tälle päivälle. Läpäistä sitä sinne puistikkoon. Ei vittu, kun se on siellä taas kala kiinni on perkele, kun mä oon tämmönen kalastaja. Eikö ookki? Missä se kala on? Satana! Lähtikö se? Saatelin kalaa siellä. No mä tiiä. Ainakin se on siellä oksissa, niin kuin mä varoitin. Kauanko se kala siellä enää edes? En mä tiiä. Mä vittu tätä järjää. On. Jaa. No niin. Vittu, minä en enää kalasta tälle päivälle. No saakeli, kalaa siellä kärsi. Pannin kalastassa. Nyt te. Se saattaa olla kiinni tuossa. Nyt te kumminkin. Saattiin viteen jolle tuo tilaan. Mä en enää vittu kalasta ikinä. Näin käy virvelille. Joo, mä lähen kämpille. Joo, tarinan opetus oli se, että älä vittu snappää ja kalasta samaa aikaa. Nyt se uistin. Tanjan uistin. Jäi vittu sinne kalaa suuhun ja se näytti aika isolta vielä. Eikö näyttänytkin Tanni? Se kala näytti isolta. Se ei ihan kokoinen. Varmaan niinku kivoimman kokoinen tähän vaiheessa. Ja me ollaan tosiaan tultu tänne joskus 1.5 tuntia sitten. Ja se olisi ollut niinku päivän tokaa kalaa. Mä saan niinku molemmista kohdasta tosta ja tosta. Ja katson kuinka kauan täällä vielä on. Meni kyllä aivan fiiliksi tää homma. Toi kala karkas, mutta täällä on kyllä ihan nättiä, että en mä sitä, ai säkki, on kyllä nättiä. Täällä jäänyt tänään 2 uutta uistinta, 3 lähdetään hakemaan, ei vittu enää kestä, varovasti. Säätänä, siellä se on. Ei vittu, se on ihan jää. Tuo on ihan vitu ihan kylmää tuo vesi. Itse en ois lähtenyt. No niin, saako pois uistimen? Lähteekö uistin? Lähti kivien välissä. No niin, mikä tilanne? Lähti. Näin, come on! Näin sitä toimittaa, oikeat kaatajat toimii näin. Joo, sitten vähän yleistä tästä meidän kanavasta FinTripleTrapple. Mä selitän vähän. Tää idea lähti joskus 1.5 vuotta sitten kytemään. Ja me tehdään kaikkea, me kalastetaan niin kuin meidän arkielämää. Me ei hirveesti ei olla yhdessä nykyään, tai siis ei hengata niin paljon, ei ehikkoon kaikkea. Mutta niin, siis Anni ei oo meidän kanssa enää. Anni on jättänyt meidät. En oo. No ei hirveesti ehitä hengailla, mutta yritetään aina saa videomatkua tulemaan.